Tiina tässä Sometaduunin hankkeesta, moi. Tuo verkkokamera ei edelleenkään suostunut oikein yhteistyöhön mun kanssa, niin mä laitoin tuommoisen pienen kuvan tuohon dian kulmaan, niin vähän näette, että kuka täällä puhuu. Tässä osiossa meidän olisi tarkoitus perehtyä vähän paremmin piilo- tai tarvetyöpaikkoihin ja niiden kartottamiseen. Ja ihan ensimmäiseksi nyt pienenä avauksena tietoa siitä, että mitä käsitetään tämmöisellä piilo- tai tarvetyöpaikalla. Eli aika moni yritys on vähän niin muokannut tätä terminologiaa, millä ne puhuu työpaikoista. Ennen on puhuttu avoimista työpaikoista ja piilotyöpaikoista. Ja nyt aika moni taho käyttää esimerkiksi sanoja ilmoitustyöpaikka ja tarvetyöpaikka. Muun muassa Kumous, joka on sellainen valmennusyritys, joka valmentaa työnhakijoita, niin puhuu nimenomaan näillä termeillä. Ja Tämmöinen ilmoitustyöpaikka on, niin kuin niminkin sanoin niin tietenkin semmoinen työpaikka, mistä on ilmoitus jossain, eli vaikka Hesarissa tai verkossa jossain oikotiellä tai Mollin sivuilla tai mikä se paikka sitten onkin, mutta selkeästi on avoin työpaikka, johon on tar tarkat määrät, että millaista työn, työnhakijaa haetaan, ja nimenomaan se yritys hakee työntekijää. No sitten tämä piilotyöpaikka, eli jos puhutaan näin vähän niin kuin uudemmilla termeillä, puhutaan tarvettyöpaikasta. niin se tarvetyöpaikka on semmoinen paikka, mikä on kyllä olemassa, että se ei ole mikään työpaikka, mikä on piilotettu, eli siksi vähän niin kuin pyritään pois tuosta piilotyöpaikasta. Se tarve on kyllä olemassa siellä, sanotaan nyt vaikka yrityksessä, öö, on jo tiedostettu, että tarvitaan lisäkäsipareja, se ajatus vähän on itämässä, mutta ei ole osattu ihan tarkkaan määritellä esimerkiksi, että millaisella tehtävän kuvalla tai millä taidoilla sitä ihmistä haettaisiin. Ja tämän takia se paikka on vähän niin kuin piilossa. Ja näihin ilmoitustyöpaikkoihin, koska niissä on selkeästi haetaan johonkin tiettyyn tehtävään, jotain tiettyä ihmistä, tietyn tyyppistä ihmistä, niin ei tarvitse olla kauhean aktiivinen, kun osaa mennä vaan niihin eri portaaleihin tai sanomalehdistä katsomaan tietoa niistä paikoista. Mutta tietysti sitten niin osaa moni muukin mennä katsomaan, joten todennäköisesti siinä työpaikan hakemisessa tulee sitten aika monen kilpailu siitä paikasta. Toisaalta sitten taas tämmöinen tarvetyöpaikka, siinä se, sitä omaa aktiivisuutta vähän vaaditaan enemmän, että pystyy kaivamaan sen paikan jostain esiin. Siinä tietysti verkostot nousee ö, korkeaseen asemaan. Ja täytyy osata hyödyntää somea ja käydä niitä keskusteluja ja ottaa yhteyttä erilaisiin paikkoihin rohkeasti. Mutta sitten kun se semmoinen mahdollinen tai potentiaalinen tarve löytyy, niin sitten siinä saattaa olla jopa ainoana hakijana havittelemassa sitä paikkaa. Ja tässä on tietysti se kiva näissä tarvittuja että sä voit kiinnostaa sen sun, kohdistaa sen sun hakemuksen just sellaiseen firmaan, mikä suo itse kiinnostaa, niin se ehkä on vähän semmoista eri tavalla mielekästä se työpaikan hakeminen. Tässä onkin nyt sitten sanottu, että piilot ja tarvetyöpaikat liittyy nimenomaan tarpeisiin, joita ei ole vielä sanotettu tai julkistettu. Verkostot on isossa roolissa tällaisten työpaikkojen etsimisessä. Niin sieltä voi kysellä tai verkostoista voi kaivaa tietoa. Ja usein se on semmoinen jonkinnäköinen muutoksen synnyttämä tarve, mihin sitä työpaikkaa tai työntekijää ikään kuin jotenkin ajatellaan jo ennakkoon. Ja usein se liittyy tietysti kasvuun. Ja paljon näistä työpaikoista on myöskin semmoisia piilohakuja tai headhunteja. Ja Nämä on aika usein semmoisissa, varsinkin pienissä ja keskisuurissa yrityksissä tuolla markkinoilla ne paikat on vähän huonommin avoimena. Johtuu just siitä, että niillä on ehkä resurssiakin vähemmän niin kuin irrottaa siihen rekrytointiin, koska se rekrytointiprosessi on aika pitkää ja vaatii tietysti työtä sieltä työnantajan päästä. Ja tuossa nyt näkyy tämmöinen Sitran tutkimus vuodelta 2016, ja siellä sanotaan, että 23 prosenttia suomalaisista on päätynyt nykyiseen työhönsä avointa työpaikkaa hakemalla. Ja sitran 2017 tutkimuksessa oli, että se luku on vieläkin pienempi, eli 21 prosenttia suomalaisista on päätynyt avoimen paikan kautta Tuota noin, tai tämmöisen ilmoitustyöpaikan kautta nykyiseen paikkaansa. Eli siellä piilossa on jopa semmoinen 80 pinnaa niistä paikoista. Eli kaiva niitä esiin, osallistu seminaareihin, luennoille, messuille, verkostoidu. Nyt Tamkia vaikka ajatellen, niin Tamkin alumnitapahtumat on tietysti hyvä mahdollisuus verkostoitua. Ja muista jotenkin jäsentää sitä omaa osaamista ja sitten jakaa myöskin sitä profa Profiilia, ja tavallaan niin kuin keskittyä siihen oman itsen jonkinmoiseen määrittelyyn myöskin siellä verkossa. Näitä paikkoja. Tuossa onkin luetellut näitä jo, niin löytyy paljon uutisista. Voi lueskella uutisia ja nähdä, että vaikka joku firma on kasvamassa, niin se on heti sellainen potentiaalinen signaali. Niitä löytyy ja niistä kuulee tietysti verkostojensa kautta. Näistä paikoista kerrotaan sosiaalisessa mediassa, eri messuilla tai konferensseissa. Niistä paikoista saattaa kuulla. Myös rekrytointifirmojen kautta saattaa niin kuin saada hajua firmoista, jotka ovat paljon rekrytoimassa. Ja tällöin se entelee jonkunnäköistä muutosta, eli ne on varmaan kasvamassa. Sellaiset firmat saattaa olla tota, pinta-alaa ottaa yhteyttä. Ja tietysti tämmöinen suorakontaktointi firmoista ihan suoraan kysely voi olla semmoinen hyvä lähestymistapa. Ja tässä on nyt mainittu, mainittu tommonen vainu io, josta mä tuun sanomaan ihan sanasen tuossa pikkusen myöhemmin meillä on Tamkissa mahdollisuus käyttää semmoista vainua, jolla me voidaan etsiä firmoja, joissa on tapahtumassa isoja muutoksia. Ja nyt sitten kun tuossa lukee verkostot, niin sitten jollain saattaa vähän ikään kuin kolahtaa se korvaan. Monesti verkostoitumista on mielletty vaan semmoisten ehkä aktiivisten teenäisten bisnesmiesten aktiviteettina, mutta sehän ei ole näin. Vaan verkostoituminen on sitä, mitä me tehdään joka päivä, kun me tavataan uusia ihmisiä. Ne verkostot voi olla tuttuja, tutun tuttuja. Vanhoja työkavereita, kavereita, sukulaisia, naapureita, ne voi olla ää, lapsen jalkapallotreenien, kentän reina, reunalla seisovia va vanhempia, ne voi olla ihan ketä vaan, ketkä jotenkin osuvat tai yhtyvät meidän kanssamme, meidän arjessamme. Ja työnhausta tietysti kannattaa aina kertoa näille verkostoille, tutuille sukulaisille ystäville, koska koskaan ei voi tietää, mitä kautta se seuraava työpaikka löytyy. Ja tässä onkin sitten mainittu seuraavalla slaidilla, että verkostoituessa niin kohtauta ja tutustuta ihmisiä ja suosittele ihmisiä. Jos tiedät, että joku hakee jonkun tyyppistä työntekijää, mutta ei oikein tiedä, mistä hakisessa tiedät jonkun, kuka potentiaalisesti sopisi kyseiseen paikkaan, niin suosittele. Se toimii sullekin positiivisena referenssinä, että sä pystyt myös muita auttamaan. Tarjoa apua ja osaamistasi, myös sitä ammatillista niille verkostoille. Ja kerro työpaikoista eteenpäin, anna vinkkejä, että harrasta niin vertaistukea, auta muita työnhaussa. Ja sitten tuossa on vielä loppuun mainittu, että uskalla pyytää apua ja anna sitä ja monesti se avun pyytäminen varsinkin tuntuu vähän vaikealta ensi alkuun ennen kuin siihen totuttelee. Mutta esimerkiksi jos joku tulee multa kysymään apua jossain minun erikoisosaamiseeni liittyvässä asiassa, niin musta se on vain imartelevaa, että joku pitää minua niin ammattitaitoisena, että haluaa neuvoja, eli useimmat, keneltä sä pyydät apua, niin kokee sen nimenomaan niin kuin positiivisena asiana. Harva kieltäytyy sitä avun antamisesta ja anna sitten itse vastavuoroisesti apua toiselle, kun joku toinen sitä kyselee. Sitten ihan sananen tuosta vainusta. Se on semmoinen myynnin prospektoinnin väline verkossa ja se on hyvä työkalu kiinnostavien yritysten etsimisessä. Siellä on hirvittävästi dataa, mutta se tietysti taas vaatii sitä omaa aktiivisuutta, että mennä sinne vainuun ja kaivaa niitä yrityksiä, lukee tietoja läpi, mutta ne tiedot kyllä on siellä saatavilla ja filteröitävissä tietenkin myöskin esimerkiksi Google toimii, mutta Googlehan siellä on parametreissa paljon muutakin tavaraa kuin vain yrityksiä. Eli tämä vain on semmoinen hyvä täsmätyökalu, jos innostuu kaivelemaan vähän niitä paikkoja niin kylmäkontaktointia varten. Ja sitten pari sanaa siitä kylmäkontaktoinnista, eli hyödynnä esimerkiksi juurikin tätä vainoa. Voit myös hyödyntää tosiaan Googlea tai vaikka jotain messuluetteloita, jos olet jossain messuilla nähnyt mielenkiintoisia firmoja. Suunnittele, miten sä otat yhteyttä sinne firmaani ja valmistaudu kertomaan siitä sun osaamis osaamisestasi. Ja mieti, mille firmoille ehkä sä voisit tarjota juuri sinun osaamista ja mille firmoille se tuottaisi lisäarvoa. Näistä firmoista kannattaa tietysti selvittää taustat hyvin. Käy niiden yritysten nettisivut läpi ennen soittoa. Ongi tietoa verkostoista. Jos joku on vaikka firmassa, josta olet kiinnostunut töissä, niin kysele häneltä rohkeasti. Sen takia, että saat kartalla siinä vaiheessa, kun sä esimerkiksi soitat sinne firmaan. Ja tuossa onkin seuraavaksi, että etsi oikea ihminen ja soita hänelle. Eli älä välttämättä soita sinne hr vaan etsi tosiaan sellaisesta toiminnosta esimerkiksi vastaava ihminen tai sellaisessa toiminnossa toimiva ihminen, mihin säkin haluaisit. Ää, soita fiksusti, jätä joku muistijälki itsestäsi ja ehdota palaamista. Ja sitten siinä tietysti muistijäljen jättämiseen liittyen, niin ehdota, että sä voisit lähettää sun CV, että olisiko se ok ja voisit sä lähettää äänelle. Ja sitten heti sen puhelun jälkeen lähetä, että kiitos siitä keskustelusta ja laita se CV sinne viestiin mukaan. Ja kerro myös, mitä sä aiot tehdä seuraavaksi, eli tyylin palaatko asiaan kahden viikon päästä, jos ei kuulu, tai mikä se sun toimintamalli sitten onkin. Ja toimisit todellakin myöskin sillä tavalla. Ja pelkkää CVtä ei kannata vaan lähettää sähköpostissa ilman mitään puhelua tai tapaamista, koska ne jää sitten lukematta. Ja kaikkien tietysti tarvii esimerkiksi syödä ja juoda, joten sä voit vaikka pyytää pikaisesti lounalle jotain tai kahville. Ja kerro ihan avoimesti, että saisit kauhean kiinnostunut yrityksestä tämän työntekijän yrityksestä ja kerro, että, että susta tuntuu, että sulla voisi olla semmoista osaamista, millä sä voisit auttaa tätä firmaa, ja kysele, että millainen yritys se on. Kaikki kertoo mielellään omasta työnantajastaan. Ja ennen kuin lähdet tekemään tätä kylmäkontaktointia, niin mieti se oma esittelysi. ja Tässä puhutaan niin sanotusta hissipuheesta. Eli idea on se, että lyhyesti pähkinänkuoressa myyt itsesi. Eli on tuo kiteytetty ajatus on kirjoita, harjoittele ajasta. Eli semmoinen kätevä tapa, minkä mä oon itse todennut hyväksi, on, että kirjoitat ihan lueteviivoin asioita paperille, joita sä haluat kertoa. Sitten sä mietit, että mi, mistä tulokulmasta sä haluat kertoa niitä, eli mietit sitä päämäärää tai tavoitetta. Ja sitten näiden sanojen perusteella ja tämän päämäärän perusteella kirjoitat ikään kuin avonaiseksi lauseiksi sun asiasi. Ja harjoittele ja mieti ensin sitä puhetta lukemalla paperista. Ja sitten voi kuulostaa hassulta, mutta kannattaa ehdottomasti. Sen jälkeen vähän niin kuin peilin edessä käy sitä läpi. Ja älä missään nimessä opettele sitä ulkoa, vaan niin sisäistä ne asiat, mistä sä haluat puhua ja suunnittele se puhe. Ja sitten ota vielä mukaan kello ja ajasta. Ehdoton maksimi, minkä kukaan jaksaa kuunnella, semmoista myyntimonologiaa on pari minuuttia, eli älä mene sen kahden minuutin yli siinä sun hissipuheessasi. Ja anna sen puheen vähän muhia sun mielessä ja harjoittele sitä päivittäin ja muokkaa sitten tarpeen mukaan. Ja ennen kaikkea pyri kuulostamaan aidolta ja luonnolliselta ja tuomaan ne kärjet esiin, mistä sä haluat kertoakin. Ja sitten ei muuta kuin kiitoksia ja onnea siihen työnhakkuun.